Tässä Lohi-Iijoken 2-hankkeessa meillä on tuolla Iijon sivujoessa, Livojoessa, rysäpyynti kahtena vuotena, eli tänä vuonna ja ensi vuonna. Pyynti aloitettiin tuossa toukokuun puolella ja rysä on saatu siellä hyvin pyytämään ja kalojakin on alkanut tulla ja ne kalat tosiaan siellä merkitään semmoisella streamer-merkillä. Saadut lohe ja taimenen vaelluspoikaset tuodaan rantaan, nukutetaan, merkitään streamer-merkillä. Sen jälkeen ne laitetaan virkoamaan, joka tapahtuu aika nopeasti. Sen jälkeen ne kuljetetaan tähän kilometrin yläpuolelle, jossa ne vapautetaan takaisin, jolla sitten todetaan tuon pyydyksen pyytävyyttä. Lohi leikattu 12.3. Merkinnän yhteydessä kirjataan ylös laji, kalan pituus ja rasvaevä, onko sitä leikattu. Eli rysän pyytävyys on ollut semmoista 5–15% alasvaeltavista kaloista. Suurin osa vaelluspoikasista on ollut lohen poikasia. Hyvältähän toi näyttää, että kyllä siellä satoja kaloja todennäköisesti on. Niitä sitten seurataan, että miten paljon niitä päätyy tähän Haapakosken alasvaellusväylälle. Ja nyt vaikuttaa aika hyvältä tämä meidän tutkimusasetelma, että siellä on vajaa 300 merkitty tähän mennessä ja useita kymmeniä on saatu tässä alasvaellusväylällä kiinni. Että tulee tosi mielenkiintoinen kesä kyllä ja lisäksi sinne Livojoelle vapautetaan myös tämmöisiä laitoskasvatettuja lohismoltteja. Ja ne on pit-merkittyjä ja voidaan tehdä muun muassa vertailua sitten, että tuleeko streamer-merkityt ja pit-merkityt kalat eri tavalla, vaeltaako tai saadaanko niitä kiinni tässä alasvaellusväylällä. 12.3 leikattu. Tämä vuosihan on aikaisempiin vuosiin verrattuna niin todella hyvä vuosi. Että viime vuonna saatiin noin 1500 yksilöä kiinni tuosta ja tänä vuonna mennään jo yli 5000. Ja kausi on vielä pahasti kesken, että pieniä toiveita on jopa 10 000 kappalemäärän smoltin kiinni saamiseksi tällä laitteella. Merkkikaloja merkataan tuolla Livojoella, josta tästä paikasta on matkaa noin 50 kilometriä jokea pitkin. Ja ilmeisesti tämä streamer-merkki ei hirveästi voi vaikuttaa kalan toimintaan, tai sanotaanko, että kala ei siitä hirveästi hätkähä, koska nopeimmillaan on alta vuorokauden tullut sen 50 kilometrin matkan kala tänne meille Haapakoskelle. Täällä on merkkikala numero B622. Lohi-Iijokeen 2-hanketta hallinnoi Pohjois-Pohjanmaan liitto ja tässä rysäpyyntitoimenpiteessä meillä on ollut yhteistyössä Luonnonvarakeskus ja käytännön toteutuksesta pitkälti vastaa sitten Korpilaavu Oy. Näitä smoltteja tietenkin siirretään tästä Haapakoskelta sitten taas kaikkien patojen ohi tuonne alavirtaan eli Raasakan voimalaitoksen alapuolelle merivaellukselle. Ja 5–10 000 smolttia alkaa olemaan jo semmoinen määrä, että se näkyy sitten muutamien vuosien päästä todennäköisesti myös nousukalamääränä tuolla joen alaosalla.